Hello and welcome to the new video. Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä soittaa VSPlle, että miksi mä halusin tähän vaan 2 tähän kohtaan lähtöjä, kun tänne näköjään on tullut käyttöä paljon enemmän. No niin, elikkäs kerrotaanpa nyt oikeesti vähän se, että mitä täällä tapahtuu ja mitä me tehdään. Niin kuin näkyy, niin äsken jos kerkes näkyy videolla, niin paini on saapunut Thaimaasta ja vesiputkien teko. Tällä hetkellä meillä on tilanne on täällä tämmönen. Meillä on 3-vitonen alumiiniputki, josta tehdään meille vesilinjat nyt. Eli tänne tulee kiinnikkeet. Me joudutaan vähän jatkaan, kun nämä tuli 2 metriä saloista tuosta. Käytiin paikallisilta ikkoholta hakkee. Tähän tehdään jatko ja käännetään tuosta ylöspäin. Eteen joudutaan taas tekemään pikkujatkon pätkät. Niin se olisi tarkoitus, että tänään saadaan pohjaa veettyä vesilinja, koska vesi on tärkeä autolle ja kuljettajalle. Mutta se, että mä pääsen tekemään sitä, niin mä aloitan nyt hitsaa. Kyllä se hiekkaa pitää. On kyllä keviä. Tapa johonkin kiinni. Enpä ota. Oisit saanut semmosen papukajamerkin käteen, kun oisit ottanut kiinni siitä. Minkälainen se papukajamerkki on, mitä sinä ala-asteelta aina saat? Kerropa joulukuusesta. En tiedä, mutta omasta mehtästä. Sen verran voi sanoa, että meillä ei ole, sanotaanko, että ei ollut ehkä ihan siihen tarkoitukseen tehty harvennushakkausta ynnä muuta, että se olisi kunnon kuusi tehty, mutta kuitenkin omasta mehtästä. Joutuu muutaman tommosen lisäoksan laittaa. Mulla semmonen nimeltä mainitsematon kaveri, yksi Tommi tältä Ylivieskosta, niin laittoi Snapchattia, niin se näytti poraavan reikiä siihen kuusenkylkeen ja tökki sinne niitä oksia, niin mä aloitin joutuu pian tekemään samalla, jos haluaa saada tihiän kuusen. On se rumaako mikä? Tuo on aika kapoonenkin. Mikä? Kaponen tuo sun kuusi. No ei, pieni talo, niin ei sinne mahu isompaa. Pieni. Sulla on sisäkato korkeus varmaan, mitä se on? 3,5 metriä. No eikä oo, 2,90. No niin. Onko sitä rälläköity vielä sitä? Mikä? Tuota, ei. No ei sitä rälläköitä Ei sitä vielä. mahu rälläköimäänkään vielä. No lyönpä nyt sinne ainakin vasaralla ylös, jos ei niitä ole vielä lyöty. Mitä sillä oli tuolla? Työkaluja, anna mennä vaan. Ei oo mitään siis semmoista rikkoutuvaa työkalua. Ei oo mitään hajuavaa. Ei oo se vatupassi kantasi. Ei kun vatupassi on täällä kuivun päällä. Toivottavasti se vatupassi ei ollut siinä. Saat omasta kuule pussista hakea uuden, jos on paska. Oliko ne oikeassa kohta? Kuulkaa jotain kiinni ihan. Tätä saa lyödä vähän lisää. Tää on liian liki. Tai siis tämähän on tätä vastaan. Se pitää ottaa vähän tänne, sinne päin. Paranee tää liitin juttukin täällä. Pystyykö ottaa vielä? Pystyy. Voiko sitä toista ottaa? Ottaako se, jääkö se hitsisauma sen kannakkeen alle nyt? Sinne on monta senttiä vielä varaa. Otapa. Onko siinä ok? Tarkoituksena olisi laittaa taakse vakaajan tankoja. Sille pitäisi tehdä paikka. Niin nyt mä mietin tässä, että mitenhän se on järkevin toteuttaa. Osais aika nätinäköinen rako ainakin sille poikkitangolle siinä välissä. On joo. Tässä on vain yksi ainut, että kun saisi olla pikkusen pitemmällä tällä varrella, niin olisi mukavampi laittaa. Mitä miettii? Mä mietin kahtakin asiaa. Mä mietin, että mitähän tää putki on, mitä näissä on näissä vakaajan tangoissa. Sitten mä mietin sitä, että periaatteessa tämän kyllä voisi saada tähän. Ja se saakin tuo. Ja yksi mikä olisi semmoinen niin kiinnityspiste tälle olisi, jos se haluaisi saada nätisti, niin
Tähän voisi tehdä vaikka lapun tämän pultin iskarin kiinnityspultin alapuolelle, niin me saataisiin se siitä. Se olisi aika hyvä, koska sen tietää ainakin, että tämä on niin vahva kohta tästä, koska iskari tulee siitä. Niin jos sen toisi tähän tällä lailla, ja silloin se mahtuisi liikkuukin siinä. Ja se mahtuisi olemaan tässä välissä, mutta jos meillä taittuu aurausvarsi, kuinka paljon vanne tulee sisään? No en mä tiedä, iskari on tässä, ettei se hirveän paljon. No joo. Tää on sitten yksi, että jos se tulee tästä välistä, näin, niin sitten jos meillä tapahtuu jotakin, että taittuu, niin meillä menee samalla tää sitten rikki. Niin mä mietin vain sitä, mutta toisaalta taas se sama mitä siinä tapahtuu, niin äkkiä siinä menee kyllä rikki. Niin, ja me saadaan sitä kestävämmäksi saadaan se, tai siis niinkö vaikuttavammaksi saadaan mitä lähempänä se on meidän pyörän kiinnityspistettä. Voisi sen kääntää 4-5 kulumaan. Voi kääntää, mutta sitten meillä tulee vielä ongelma niin tänne. Mä en kyllä tiedä, että haittaako se, vaikka me tuotais sitä putkella ulospäin. Eli tässähän on niin esimerkiksi tässä tangossa, niin se on täällä välissä. Se on tänne väliin tehty, että jos mä ottaisin tää esimerkiksi tästä irti, niin se niin jatkettaisiin pitemmälle. Voisiko siinä olla semmoinen vaihtoehto, mutta pitää sitä suunnitella vielä. Joo. Tämähän oli vähän tämmönen värkkäyspäivä, että turhaa meillä tästä oli hirviästi laittaa mitään. Niin. Mutta se on vain tuommoinen pikku hipistely, niin se ottaa aikaa. Mutta yksi asia on taas eteenpäin. Hyvää päivää. Se on päivä ja ei ole huomenta vielä. Eikö siis huomenta on mennyt jo. Tehtiin semmonen juttu tuossa eilen. Mä itse asiassa Nuutisen Villen kanssa käytiin läpi. Elikkä kaikki liittimet, mitä tässä Pemarissa on ollut tuossa moottorissa, niin nehän nyt ei ole semmosia ihan niinku basic-liittimiä, mitä yleisesti on. Elikkä ne ei ole tämmösiä liittimiä. Näitä liittimiä on tässä moottorissa 2, eli tommosia Boschin perusliittimiä. Niin ne on kato vähän tämmösiä erikoisempia kaikkia näitä liittimiä. Niin eilen tehtiin semmonen Excel-taulukko, mihin me kirjoitettiin kaikki, että mikä funktio on milläkin ja sitten, että minkälainen liiti siinä on. Niin pitää ruveta tilaa liittimiä tai hommaa valmiiksi näitä. Pitää laittaa Fingermotorsille viestiä, että miten me saataisiin siihen oikeat liittimet sitten, että saadaan johtosarja tehtyä, koska jos nämä menee kauan, pitää tilata jotakin tiettyjä liittimiä, niin sitten meillä aina siirtyy hommat. Semmoista tuli tehtyä tuossa. Pitää nämä paketoida tänne. Hei, katoppa mitä täällä on. Eli mä en tiedä, tuliko silloin viimeksi videolla selville se, että miksi mä halusin ensin porata tuohon helmaan se rei. No sehän oli tosiaan sen takia, että mä olisin saanut sitten hienohon kohtaan se, eli olisi tullut justiin oikean kohtaan tämä putki. No, hyvinhän pojat onnistui eilen kuitenkin laittaa sen, että kyllä se tuli tuohon niin aika lailla oikeaan kohtaan. Niin. Helmat on nyt lykätty tuonne ja nuo reijät on puhkastu. Tämä pitäisi meillä nyt tänään sitten, niin se katkaistaan sillä, että se tulee tuosta niin oikeasta kohdasta. Mutta ennen sitä meidän pitää tehdä kaikki kiinnikkeet tuohon sillä, että se on niin hyvästi kiinni. Etulokasuoja on täältä yläosasta laitettu kiinni. Ja mä tilasin nyt eBaystä tämmösiä prikkoja näihin alle, eli se on niinku tommonen senkattu prikka. Niin nää on ihan hyviä tommosia alumiinisia. Näyttää muuten muoviselta, mutta ne on oikeesti alumiinisia. Niin ylälaita on lokasuojasta kiinni. Vielä pitää laittaa täältä alahalta sitten kiinni, eli tuolta. Eikö jaa, se on laitettu. No niin, hyvä. Ja onkohan toinen puoli? Laitatteko te toisenkin puolen? En mä tepi varmaan niitä porraili kiinni. Porraili kiinni. Tää on vielä laittamatta tuolta päästä. Tuon näköjään laitettu tuonne, mutta tää pitää tuonne laittaa. Eli tässä kävi nyt meillä semmonen, eli tuo lasikuuto on vähän sitä huono. Nää oli meillä kato puoli vuotta tuossa ja siinä oli kaikkia romua päällä. Niin meillä on just esimerkiksi tää etulokasuoja vähän taittunut. Niin se on vähän heikko, mutta tuonne pitää vielä yksi kiinnitys laittaa sitten. Ja täältä laitetaan sitten nämä kiinni. Tuolta. Sitten semmonen pieni juttu, mikä on mun mielestä, tässä on nyt, ei ole kaikkia painoa, ei ole säästetty. Mutta meinattiin laittaa esimerkiksi nämä paikalle. Nämä on mun mielestä hienot, niin tulee alkuperäinen lista, pystytään laittamaan se sitten tähän paikalle. Tänne niin kuin näin. Tuonne. Noin. Sitten painetaan se kiinni asti siihen. Niin tulee hyvä. Perämurikka löysi paikalle. Täytyy kyllä sanoa, että oli mukava nyt nähdä tuo perämurikka, kun se sopii tuonne apurunkoon oikeasti tosi hyvin. Eli se on siellä paikalla. Semmonen eroavaisuus, mikä näissä autoissa on, eli E90 meillä on Weisswapin vetarit, ja tähän kun niitä laittaa, niin tähän autoon pitää olla 15 milliä pitemmät vetoakselit. Niin meidän pitää nyt vaihtaa ne vetoakselit sitten, kun meillä on yhdet tuliterät Weisswapin vetarit tuohon E90, E91, niin vaihdetaan ne sitten, että saadaan tähän F2 oikean kuoset vetarit. Perämurikka on löytänyt sinne paikkaansa, ja täällä on itse asiassa
Paananen on teettänyt niin tämmönen rosterinen levy tänne, suojalevy, eli tää autohan tulee olemaan tosi matala. Ja se mitä mä oon nähnyt näistä esimerkiksi, niin se on oikeasti hieronut täältä niin tätä laippaa, tai siis tätä koko juttua niin paskaksi, niin me halutaan pitää sen takia täällä tämmönen suojalevy, että me ei rikota sitä. Koska sitten kun tää on niin tää käytetään monesti pois, jos tähän hinkaa ja tämä menee kierron tää, niin sen tietää, että sitten se vuotaa sen jälkeen öljyä aina. Tuolla on reijät tehty. Näkee tuolta kumiasti. Sitten mä haluan kertoa sen, eli nyt tämähän on suunniteltu, tää on niinku HGK on tämmönen, mistä tulee normaalisti ilma. Normaalisti syyläri laitetaan tähän kohtaan ja ilman syöttö tulee näitä reittiä pitkin sinne syylärille. Ja sitten sen jälkeen se tulee sieltä tietenkin täältä flektistä imee. Eli syyläri olisi normaalisti se on suunniteltu sulle tähän kohtaan. Mutta me halutaan pitää kaikki paino, eli tuommoinen syyläri on itse asiassa se on aika painava. Ajatellaan, että se tulee vettä täyteen, niin sehän painaa tosi paljon. Niin me haluttiin saada se akseliston niin keskikohan niin etupuolelle tai sillä, että se ei ole niin akselin ulkopuolella. Niin sen takia se on meillä nyt tuolla kohtaa. Ja me päästiin sillä justiin siihen, että se on niin akselin samalla kohdalla, aika lailla keskikohdalla, mitä se tulee olemaan tuohon meidän akselille. Niin meillä ei ole täällä sitä ylimääräistä painoa. Ja se mikä tulee nyt muutoksena, niin nythän meillä periaatteessa tuo ei pääse imeen sitä ilmaa, mistä se tällä hetkellä imisi. Niin me otettiin sitten niin samanlainen malli kuin Black Smokella on, eli niillä on kattoon tehty tänne semmonen reikä, tai se pujotetaan. Eli tähänkin tehdään tällä lailla näin. Ajetaan tuosta rälläkällä auki se, ajetaan jonkun matkaa näin. Painetaan tuo levy tuolta alas ja sen jälkeen sitten kun se on painettu alas siihen, niin sinne hitsataan päätyseinät. Toivottavasti me keretään, mutta sitten että me otetaan kuituinen muotti tästä katosta, niin meillä ei jää metallista tänne, vaikka kantamaan ei hirveän paljon paina, mutta että saadaan kuituinen katto sitten siihen. Niin semmoinen on tarkoitus tehdä, niin me saadaan sitä kautta sitten syötettyä tuonne syylärille ilma. Täällähän tulee olemaan iso samanlainen flekti kuin tuossa on, niin se tulee kyllä imee sieltä, että kunhan se vaan jostain saa, niin se imee. Ensin meinattiin sitä, että me oltaisiin tehty näihin sivuikkunoihin pieniä reikiä tai jotain muuta, mutta me halutaan saada grafiikka ja kaikki muut tähän päälle, niin sitten se olisi ollut hankalempi ja siitä ei olisi välttämättä tullut niin hyvä. Niin se tulee menemään tuosta ja nyt jos ajattelee, että nämä on täysin turhat, niin ei ne periaatteessa ole kuitenkaan täysin turhat, eli ajatellaan siinä vaiheessa, kun meillä on tää Venäjäkontin luukku, näin, niin jos meillä ei olisi mitään tuolla, niin mistä pääsee ilma pois, niin se on tosi silloin, kun sä pysähdytät vaikka auto ja sulla ei flektipyöri, niin se ei pääse se ilma tai lämpö nousee mistään kautta tuolta sitten pois. Eli ainut mikä silloin on reikä, niin se on täällä. Lämpö haluaa ylöspäin, niin se, että me saadaan tähän tämmönen, niin totta kai tuolta alapuolelta ilma nousee ja tästä se menee pois, niin me saadaan tätä jäähtyntä takaosaa sitten. Niin ei ne nyt aivan turhat ole. Ja sitten ajaa se tietenkin se vaihtaa vielä enemmän tuosta ilmaa tulee läpi sitten. Mutta yksi asia, mitä me joudutaan nyt tekemään, on se, että mä en vitohon saanut leimaa, niin nyt on pakko ruveta saamaan siihen leima. Ja ihminen, joka yrittää rakentaa kilpa-autoa, niin sillä käy semmosia pieniä mokia, niin mäpä näytän kohta, kun mä mun käyttään pikkusen sisällä tuota autoa, että mikä meni pieleen mun rakennuksessa, eikö korjauksessa. Ai! Joo, kysy vaan, että kiristinkö pultin kunnolla. No voin kertoa, että en välttämättä. Onkohan meillä jenkaa enää siellä? Menikö? Meni, mutta kun laittaa. Ai että. No niin! Käypä nostetaanpa auto ylös. Ai että. Painot rapisee pois ja... No niin, nyt se tärrää sitten sen jälkeen. Mä luulen, että kun mä eilen ajelin tulehin tällä, niin tuo iskari kun oli irti, niin se ei Kyllä se nyt on huomattavasti parempi kuin se, että mulla oli iskari irti. Miltä se muuten kuulosti, kun se oli tuo iskari irti? Vähän kolisi ja vinku. Miten se vinku? No se hinkas sinne pohjaan, siellähän näkyykin mihin se on hinkannut. Oikein kunnon möyleä sinne. Onko meille hyvä merkki? En todellakaan tiedä. PC Racingkin on hyvä merkki. Se on paras. Sen pystyy myös laittaa nuin. No niin! Uudet iskunvaimentimet on siellä. Tänne on tullut lunta ihan hulluna. Niin jo. Mulla on Saanko mä ajaa sun autolla? Et saa. Häh? Et saa.
Nuo pitää poistaa aikaa tuolta. Millä sä ne poistat? Scruballa. No siis scrubba. Ai. Saat olla kuvaajana tämän päivän. Anna avaimet. Et sä saa kyllä pitäis panna kytkintä. Ai tää on manuaali. Miksi sulla on manuaali tää? Voi vettää luisu. No automaatillakin voi vettää luisua. Ei se on niin mukava. Häh? Ei se ole läheskään niin mukava. Mutta se on mukavaa kun sä ajat normaalisti, niin kepittää noita vaihteita. Ei niitä tarvii hirveästi vaihtaa. Ajaa sopivalla vaihteella. Niin. No katsotaan montako virtaa saa vaihdat kun me lähdetään. Tää on uusi auto. Ei uudessa autossa saa olla manuaalia. Halvemmalla saako laittaa manuaali? Itse asiassa on kalliimpi. No ei voi olla. On. Nykyään manuaali on kalliimpi kuin automaatti. Jos ostaa uuden. Niin kuin se Ihan pitää jo lisävarusteilla raksittaa. Kyllä. Kukaan ei halua sitä. Meppä luisua, kun me ollaan vielä suljetulla tiellä. No niin, hyvä. Rupeaa pelottaa täällä kyyvissä. Ei saa tuolla lailla suttailla. Tässä olisi tämmönen sightseeing. Siinä on Ylivieskaan hotelli tuolla, käenpesä takana. Ainokainen vissiin, jossa voi oikeesti olla yötä. Sitten siinä on jalkapallokenttä. Meiltähän löytyy Ylivieskasta myös liikenneympyrä. Valotaulu. Valotaulu löytyy kyllä. Ei anneta ilmasta mainosta sieltä. Selli. Siellä on uimahalli ja keilahalli. Ja jäähalli. Ja jäähalli. Padelihalli. Padelihalli. Keilahalliin tuli vesi sisällä, niin se on suljettu. Muuten ihan hyvä. Joo, aivan hyvä. Meillä on kuitenkin junarata ja junat pysähtyy. Junat pysähtyy Ylivieskaan aina, eli täältä on helppo lähteä joka paikkaan, mutta se on ihan tätä kusetosta, kun ne yrittää sanoa sitä, että joo, käytä julkisia, niin sulla on helppo kulkea. Eihän niillä ole mitään varaa kulkia. Siis on täältäkin, jos sä niin joudut viikon päähän tai 2 viikon päähän ottaa tyyliin lipun Helsinkiin, niin se maksaa 70 suunta. Niin jos sulla on 2 henkilöä, niin se maksaa 140 suunta, niin sehän ajaa paljon halvemmalla. Eli Suomen valtio on nyt kussut tuossa. Se pitäisi olla halvempia niiden lippuja, että niitä kannattaisi käyttää, koska tällä hetkellä niitä kannattaa mennä omalla autolla, koska se on niin kallista. Siellä on meidän Ylivieskaan ylpeys, Kärkkäinen. Sieltä me mennään taas hakemaan osiin. Se on kyllä hyvä, että täällä on. Olisikohan täällä mitään, jos ei Kärkkäinen olisi tehnyt liikettä? Ei. Muutama hekinen autoliike. Varmaan joo. Vieskaan sähköpalvelu, meidän yhteistyökumppani. Kärkkäisen omistaja tuli vasta. Tuliko Porterilla? Porteri. Sitten täällä on Gigantti, Mustia Mirri, Sittari. Tuohon ne teki APC, mutta se oli niin paska se APC, niin ne laittoi kiinni sen, että teki sitä savarikeskuksen. Sitten täällä on Prisma ja sitten tuolla on liikkumisämäkään kuntosalilla. Tässä näkee polttoaineen hinna 1905 APC, Kärkkäisen polttoaineelta 1879. Eli halapaa diisseliä löytyy, polttoaine on edullista. Aina halavin Kärkkäiselle. Niin ja sitten tuolla on joulupukki, joka heiluttaa kättä. Nyt me mennään hakemaan Kärkkäiseltä muutama osa ja sitten me tullaan takaisin. Noin 57 vaihteen vaihtoa tässä välissä. Niin, laskiksä? Ei. No niin, nyt meillä on tämmönen Ost-Est-video, eli tämähän on TikTokista tuttu, eli mitä ostettiin tänään? Me ostettiin tämmöstä, mikä piti olla vähän niinku dual-lockia. Tällä me saadaan kiinni, meillä on tarkoitus koelauta laittaa siihen autoon sieltä etuosasta kiinni, että me laitetaan kato näin, ja sitten me saadaan nykäistä se irti. On tosi jämäkkää. Viimeisen päälle. Hyvä, hieno. Niittimutterin rakentajan paras ystävä. Eli jokkisruuveja ei käytetä. Jokkisruuvihan on itsestään porautuva, eli niitä ei käytetä. Siitä vähän pultteja, jatkomutteria. Sitten mä katkasin poraanterää viimeksi, kun mä tein, niin mä ostin taas sinne. Sitten postipaketti tuli, niin katsotaan mitä meillä on täällä. Ahtoputkiverkkiä, eli mutkia. Meillä on meidän jarruosiihin, eli meillä tuli AN3, niin meillä on jarruosiihin täällä jonkun verran liittimiä. Aika paljonkin itse asiassa. Lisää niitä. Turpon lähtökö tulee niin, että me saadaan isonnettua se 3-tuumaiseksi, niin tästä saa kato leikattua hyvin, niin tuommoinen tuli siinä. Meillä on täällä öljynlauhuti. Mä en halua ottaa sitä pois vielä täältä, mutta se on tämmönen pitevän malli öljynlauhuti. Semmonen. Sitten meillä on täällä ahtoputkilemmareita, eli nämä on justiin näitä tämmösiä Vikings-tyylisiä. Näitä tuli. Sitten mä tilasin myös, kun tulee meidän ilmansuodati, niin mä tilasin 4-tuumaisen tämmösen lähön, eli tää on iso ahtolemmari. Sitten ilmansuodatin löytyy täältä, ja se näyttää ilmansuodattimelta. Ja se on musta, niin siinä ei näy paskaa.
Se ei tarkoita sitä, etteikö sitä tarvitsisi pestä, mutta jos se on punainen tai joku muu, niin siinä näkyy helposti se paska. Mutta jos sulla on tämmönen nauha, niin tämmösenhän saa avattua sillä, että sä otat täältä takapuolelta, käännät sen toisinpäin ja nykäset tuosta, niin sitten se vähän niinku auki. Jos oot joskus miettinyt, niin sen voi noin avata. Ei tarvi aina mattopuukkoa. Niin, life hack. Täällä meillä tulee sitten kuulari, waterkyyleri, miksi sitä sanotaankaan ikinä. Painava. Tämä tulee meille vesijärjestelmään, eli taas siis tuon kuulerin vesikenno on tässä. Ja mä voin nyt näyttää semmoisen jutun, että kun tää pitäisi tulla tänne, niin sehän ei tule meillä aivan mahtumaan tänne, niin mä joudun vähän modifioida ja hitsaan tätä. Mitä paskaa? Sehän mahtuu tänne. Mä luulin, että se ei mahdu tänne. Se mahtuukin. Meillähän ei ole ongelmaa. Meillä ei ole edes ongelmaa. Se tulee sinne. Se mikä takapäässä niin haluttiin akseliin sisäpuolelle, niin täällä se tulee etupuolelle. Mutta kun tää pitää pysyä kylmänä, eli me ei jahtoilmaa haluta yli 40-asteiseksi, niin silloin tää pitää olla niinku kaikista keolimmaisena, että siinä ei pääse moottorista eikä mistään hönkää sitten. Semmoisia osia meillä tuli, päästään siitä jatkaa ja saadaan kaikki tehtyä hyvin.